tuommoista tavaroita. Mä olisin se huomannut tuonne Taimaahan ja ajattelin vähän, että jos olisi tullut käymään, mutta mä oon aika väsynyt nyt, niin tuossa on mun matkalappu tuossa ja toi reppu ja alkaa olla kaikki melkein tässä valmiina, että mulla on 2 aikaa lähtee huomenna toi lentokone tonne Taimaahan ja mä voin sieltä sit yrittää jotakin lahjoja ostolle, jos mulla on rahaa tai. Mut ei tässä muuta kuin terveiset vaan kaikille.